hyvää iltapäivää munkin puolesta kaikille siellä linjalla oleville ystäville ja muillekin isotooppilääketieteen ystäville. Eli säteilyluokan B kuuluvien työntekijöiden altistuksen seurannasta, niin meidän TYKSin isotooppiosastolla olisi tarkoitus esitellä asiaa. Mennäänkö vielä tuosta eteenpäin? Eli muutama sana ekaksi, mitä laissa ja asetuksessa asiasta kerrotaan tässä kohtaa, niin STUKin tarkastajat ja asiantuntijat voi sitten täydentää mun poimintoja lakiteksteistä. Mutta ensinnä säteilylaissa niin kerrotaan säteilytyöntekijöiden luokittelusta, että säteilytyöntekijät on luokiteltava luokkaan A ja B tai A tai B. Ja luokittelu tulisi perustua arvioon työssä aiheutuvasta säteilyaltistuksesta tai potentiaalisesta altistuksesta. Ja lisäohjeistusta annetaan valtioneuvoston asetuksessa. Ja valtioneuvoston asetuksessa toissaan annetaan ohjeistusta työperäisen altistuksen luokittelusta. Ja täällä ensimmäisenä niin pykälässä 34 niin toisessa momentissa, niin oikeastaan ensimmäisessä momentissa ensimmäisenä kerrotaan tästä A-luokan säteilytyöntekijöiden luokittelusta, eli jos meillä on potentiaalisesti tai jos on mahdollista, että työntekijä voi saada yli 6 millisievertin altistuksen vuodessa tai sitten 15 millisieverttiä ekvivalenttiannosta silmänmykijöön tai sitten 150 millisieverttiä vuodessa niin iholle, käsille, käsivarsille, nilkoille ekvivalenttiannosta, niin silloin hänet kuuluisi luokitella luokkaan A ja muuten hänet luokitellaan luokkaan B. Sitten valtioneuvoston asetuksessa niin pykälässä 38 niin siellä kerrotaan altistusolosuhteiden tarkkailun kirjaamisesta, tulosten kirjaamista tarkemmin. Ja täällä varsinkin viimeisessä kohdassa niin liittyy meidän TYKSin toimintaan, niin usean henkilön yhteisesti käyttämän annosmittarin käytöstä kirjanpito, josta voidaan arvioida työntekijöiden altistus ja tehdä päätelmiä henkilökohtaisen annostarkkailun tarpeesta. Tällaista todetaan. Sitten lisää valtioneuvoston asetuksessa niin altistusolosuhteiden tarkkailusta ja henkilökohtaisten tarkkailutulosten säilyttämisestä, niin kerrotaan, että altistusolosuhteiden tarkkailun tuloksia on säilytettävä vähintään 5 vuotta tai niin kauan kuin se on tarpeellista esimerkiksi optimoinnin ja yksilösuojaperiaatteen mukaisesti. Mutta sitten myös puhutaan työntekijöiden henkilökohtaisten annostarkkailun tulosten säilyttämisestä. Ja tässä kohtaa heti jo sairaalafyysikko joutuu vähän raapimaan päätänsä ja säteilyturvallisuus vastaava asiantuntija, että miten niin kuin altistusolosuhteiden tarkkailu ja tämä henkilökohtainen annostarkkailu, miten ne oikeastaan niin kuin selkeästi eroavat toisistaan. Ja sitten säteilytyöntekijän annosrekisteriin tallennettavista tiedoista niin pykälässä 42.2 kerrotaan, että jos työntekijöiden henkilökohtainen säteilyaltistus on määritetty, tallennetaan efektiivinen annos millisieverteissä. Ja näistä asioista niin tässä esimerkkejä aion TYKSistä sitten kertoa. Ekaksi mennään meidän tuohon luokittelukäytäntöön, eli ketä meillä on nyt sinne B-luokkaan luokiteltu, ja ihan lyhyesti vähän perusteluja, että miksi. Meillähän löytyy meidän luokitteluraja ensinnäkin meidän turvallisuusarviosta, eli efektiivinen annos, jos on alta 1 millisievertin vuodessa, niin silloin me ollaan pyritty luokittelemaan B-luokkaan. Tämä olisi itse asiassa
tämän valtioneuvoston asetuksen mukaan niin voitaisiin luokitella ne jopa säteilyluokkaan 3 tässä kohtaa, mutta me ollaan nämä henkilöt B-luokkaan luokiteltu, tai sitten silmäekvivalenttiannos olisi osalta 1 millisievertin. Meillä tämä ensimmäinen erikoisuus on, että meidän sairaalafyysikot tuossa isotopeilla kuuluvat säteilyluokkaan B. Tämä juontaa oikeastaan juurensa meidän eläköityneen ylifyysikon tämmöiseen määräykseen, missä meidät siirrettiin tuossa muutama vuosi sitten luokkaan B. Tämä lähinnä perustuu näihin ulkoisiin annosmittauksiin, ei niinkään tähän potentiaaliseen riskiin sitten saada suurempi annos. Ja sairaalafyysikoiden lisäksi niin luokkaan B meillä kuuluu niin laboratoriohoitajat. Meillä on KLF-osastolta laboratoriohoitajia 4 kappaletta tekemässä viikoittain, niin sestamipi sydänlihasperfuusio rasituskokeita ja heidät muutettiin tuossa 3-4 vuotta sitten säteilytyöntekijöiksi. Meidän erikoistuvia lääkäreitä, niitä on kierrossa noin 6 kappaletta ja he kuuluvat luokkaan B myös ja he tekevät meidän niin kuin normaalia lääkärin työtä, antavat vartija-imusolmukeinjektioita, imuteita injisoivat näitä sydänperfuusioinjektioita, rasitusinjektioita ja sitten antavat hoitoinjektioita. Nämä kappalemäärät tuossa olisi voinut olla KPL-lukujen perässä, mutta kappalemäärät niin ne on kokonaisuudessaan, mitkä jakautuvat sitten meidän erikoislääkäreiden ja meidän lääkäreiden kesken. Eli kokonaismäärä yhdelle erikoislääkärille on ehkä se 10% noista luvuista. Ja sitten viimeisenä meidän erikoistuvat fyysikot he saavat selkeästi pienempää annosta, mitä esimerkiksi virassa olevat fyysikot. Ja sitten meillä on vielä yksi luokka, missä on ei-säteilytyöntekijöitä ja heistä niin kuin meidän tuolla syöpätautien osastolla TA4 olevat lääkärit, sairaanhoitajat ja osaltaan myös laitoshuoltajat, mutta etenkin lääkärit, sairaanhoitajat, niin he osallistuvat kilpirauhassyöpäpotilaiden hoitoon, kapselin antoon, valvontaan, kotiutusmittausten tekemiseen, jätemittauksiin, niin he ovat tällaisen säteilyvalvonnan alaisena. Miten me ollaan tämä säteilyvalvonta toteutettu, niin meillä on annostarkkailussa niin tämmöiset ryhmädosimetrit, RAD 60S ryhmädosimetrit ja paikallinen kirjanpito ja tästä tarkempia esimerkkejä. Eli nämä ryhmädosimetrit, niin meillä on joka työpisteessä lähellä työpistettä niin varattu se sopiva määrä niitä ryhmädosimetrejä, että ne ei loppuisi sieltä kesken. Eli tässä kohtaa niin lähinnä ainakin 4 työpisteessä meillä löytyy näitä eri puolilla sairaalaa. Ja näiden käyttö on ihan seikkaperäisesti ohjeistettu, eli ihan siitä, että miten mittarit laitetaan päälle ja missä niitä säilytetään ja miten sitten kirjataan sitten nämä tulokset näistä mittaustuloksista ylös. Ja ongelmatilanteissa niin sitten käännytään sairaalafyysikoiden puoleen. Meillä on mittaustulosten kirjaaminen niin tapahtuu ihan täysin Excel-pohjaisiin taulukoihin, mitkä on meidän verkkolevyillä. Eli mä olen tehnyt eri ammattiryhmille eri taulukot ja he kirjaavat sitten tänne heille kertyneet annokset. Ja tämä on siinä mielessä helppo järjestelmä, että minulla on helppo tehdä näistä vuosiyhteenvedot muun muassa, kun ovat sähköisenä ja näiden säilyttäminen, jos ajatellaan näitä valtioneuvoston asetuksessa olleita vaatimuksia säilyttämisestä, niin nämä helposti säilyvät ainakin sen 5 vuotta
tai pidempäänkin. Näistä sitten on myös mahdollista tehdä toisessa esimerkiksi vuosiyhteenvetoa. Tässä on meidän rasitushoitajat, sieltä on jäänyt vuosiluku pois, mutta 2022 niin yhteenvetoa heidän annoksistaan. Lähinnä siellä on 4 hoitajaa, jotka tekee näitä, ja sitten siinä on näitä rasituksia ja muutama hoitaja käynyt sitten seuraamassa ehkä kerran ja muutama opiskelija myös. Ja näiden annostulosten kirjanpito oli se oikeastaan, mikä niin kuin eniten herätti meillä tuossa tarkastuskäynnillä keväällä, Stukin tarkastuskäynnillä keskustelua. Ja esittelin silloin tätä meidän mittauskäytäntöä ja tätä kirjanpitokäytäntöä ja esitin Stukille toissaan kysymyksen, että miten tuleeko nämä muistiin laitetut tai tallennetut annokset, niin tulisiko ne lähettää eteenpäin? Eli ihan saman tyyliin, mitä A-luokan sitten säteilytyöntekijöiden annokset kirjautuvat sitten näihin valtakunnallisiin rekistereihin. Hetihän näistä annoksista huomataan, että nämähän on matalampia monesti. Että tässäkin on koko vuoden annokset ja nämähän on alta kirjauskynnysten, jos olisi tämmöinen Dosekon antama mittari. Mutta tosissaan Stukilta tuli sitten tarkennus tähän ja todettiin, että tässä riittää tämmöinen ihan paikallinen kirjanpito ja näitä ei ole tarvetta tässä kohtaa niin kuin lähettää mihinkään eteenpäin eikä käytännössä sitten ole paikkaakaan, mihin tämmöisiä muualla taltioidaan. Sitten tästä itse pääaiheesta ihan pikkasen vielä sivuaan, kun puhutaan säteilymittauksista ja valvonnasta, niin mä halusin tuoda toisen asian, miten myös me valvotaan sitä työntekijöiden säteilyä mahdollisesti tätä, jos ajattelee avolähteiden käytössä, niin vielä kriittisempää ja mahdollisesti isompaa annosta aiheuttavaa niin kuin mahdollista sisäistä esimerkiksi kontaminaatiota, niin meillä on näiden ryhmädosimetria ja henkilövalvontamittareiden dosimetrien lisäksi niin on käytössä tietenkin kontaminaatiomittarit ja pyritään, että niitä käyttäisi aktiivisesti aina sen jälkeen, kun säteilytyöskentely on päättynyt. Eli meillä on tässä näitä meidän uudempia mittareita esimerkkinä tämmöinen Como 170 mittari, mitä hyvin voin suositella, on oikein hyvä ja toimiva mittari ja tiedän, että muualtakin Suomesta näitä löytyy ja tämän lisäksi meillä on sitten pari vanhempaa mittaria, eli pyritty, että joka työpisteeseen, missä aktiivisuutta käsitellään, siinä olisi helposti lähellä tämmöinen mittauslaite, millä pystytään sitten käsien kontaminaatio mittaamaan. Ja siinä on vielä seikkaperäisemmin kerrottu, että miten tämä meidän mittaus on ohjeistettu, eli meillä on eri työpisteissä on näitä kontaminaatiomittareita ja sitten jos mittarin arvo menee yli 100 pulssia sekunnissa, niin silloin on kontaminaatio ja on välittömästi aloitetaan puhdistustoimenpiteet ja lopuksi sitten kirjataan se havainto näihin taulukoihin. Alfakontaminaatiot me hoidetaan toisin, ne me mitataan niin kuin sairaalafyysikoiden toimesta heti alfahoitojen annon jälkeen. Tässä on meidän mittaustaulukot, eli meillä on ihan tästä manuaaliset taulukot tässä käytössä. Tiedän, että suomalaisia yrityksiä esimerkiksi tarjoaa tämmöistä palvelua myös digitaalisesti. Ja mittauksia on tehty muun muassa eilen viimeksi näköjään joku hoitaja on mitannut tässä kyseisessä pisteessä niin kontaminaationsa ja ei ole kontaminaatiota ollut. Sitten pari sanaa vielä loppuun näistä RAD 60S-mittareista, mitkä oli meillä nämä ryhmädosimetri käytössä olevat mittarit, niiden laadunvalvonnasta halusin jakaa ajatuksia. Eli me tehdään niissä 2 kertaa vuodessa laadunvalvontamittaus. Määräysten mukaanhan varmaan kerran vuodessa riittäisi. Ja tällaisen teetin tuossa meidän
puuverstaalla tämmöisen mittaustelineen, missä on tunnetulla etäisyydellä tästä meidän lääkepullosta, niin voidaan asettaa sitten nämä RAD-mittarit. Tähän mahtuu noin 25 mittaria tähän kaarelle kerralla. Se on puoli metriä tästä lääkepullosta sitten tuonne mittarin keskelle etäisyys. Ja kun me tiedetään, mikä meidän aktiivisuus on, me tiedetään tämä vakiomittausetäisyys ja mittausaika ja tiedetään isotooppi ja isotoopin gammavakio, niin tästä me pystytään helposti laskemaan, että mikä on oletettu kumuloituva annos näihin mittareihin, ja sitten kun me mitataan se annos, niin pystytään sitten vertaamaan sitä mitattua ja arvioitua annosta toisiinsa. Ja tässä on loppuun vielä noita mittaustuloksia meidän kevään viimeisestä mittauksesta. Siellä on vähän pienellä brändillä, mutta me ollaan tyypillisesti käytetty 2 aktiivisuutta, että vähän korkeampi aktiivisuus mitattu. Tässä esimerkiksi noin gigan aktiivisuus mitattu 10 minuuttia, tuon puoli gigaa mitattu 20 minuuttia laskettu ihan teknetiumin gammavakiolla ja saatu niin, että mittarit näyttävät, niihin kumuloitunut annos niin näyttää hyvinkin tarkalleen sitä, mitä pitäisi, ja 30% virheä näihin sallitaan Stukin määräyksen mukaan, niin sen kaikki mittarit ovat alittaneet mittauksessa. Kiitoksia mielenkiinnosta, ja loppuun niin terveisiä Kaarinan kotipihalta. Syy, minkä takia tänne olen päässyt puhumaan, niin on tämmöinen meidän Germanium 68 Phantomilla tehty Phantomikierros tuossa joku pari kesää sitten, ja nyt tämän kesän alussa sitten siitä saimme myös julkaisun sitten julkaistua, ja moni kirjoittajakunta on ympäri Suomea, hei vaan kaikille, ja aika moni teistä näkyy olevan tänäänkin täällä paikalla, ja tämän työn ajatuksena oli tämmöinen, niin kuin, en nyt hyvää suomenkielistä sanaa keksinyt, mutta tämmöinen snapshotti, tämmöinen otanta siitä, että minkälaisia kvantitoinnin ja sitten kuvan laadullisia eroja meillä eri PET-keskuksista ympäri Suomen löytyy. Ja tämä Phantomikierros tehtiin tämmöisellä kuvanlaatufantomilla ihan 2018 NEMA-standardin mukaisella fantomilla, jossa tuon fluorin sijasta fantomi olikin täytetty germanium 68. Eli fantomi sinänsä tosiaan sisältää ihan nämä fantomin komponentit, eli siellä on 6 kuumaa, pikkusen eri kokosta, mutta kuitenkin pienikokoista palloa, ja niiden kuumien pallojen ja taustan suhde oli 4:1, ja sen lisäksi siellä fantomissa on myös toi kylmä keuhkoinsertti. Ja toi germanium 68 isotooppi on tietysti sillä tavalla niin kuin näitä fantomitutkimuksia ajatellen mukavaa, että sillä on pitkä puoliintumisaika, 271 päivää, verrattuna sitten tähän tyypillisesti fantomitutkimuksissa käytettävään ja potilastutkimuksissakin käytettävään fluori 18, jossa se puoliintumisaika on sitten se noin pari tuntia, mikä tarkoittaa siis sitä, että kun fantomia kuljetetaan paikasta toiseen ja kuvataan uudestaan, niin ei tarvita erillisiä täyttöjä, jolloin tiedetään, että samat konsentraatiot ja samat konsentraatiosuhteet niin on jokaisessa kuvauksessa siinä fantomissa. Toki niin, että otetaan sitten puolintumiskorjaus mukaan. Ja myös pitkät kuvausajat on mahdollisia, eli se fantomi ei kylmene siinä kuvatessa, vaan voidaan tehdä toistomittauksia
Toisaalta sen germanium 68 ehkä semmoisia huonoja puolia on sitten nuo erilaiset sidontaominaisuudet. Tuo germanium 68 hajoaa ensin gallium 68 ja siitä sitten tulee se positronin hajoaminen ja gallium 68 niin tosiaan on sitten lisäksi tämmöinen ylimevin gamma-komponentti siinä hajonnassa, mikä tuo tietysti tuon sirontakuvion ihan erinäköiseksi kuin fluori 18 ja sitten myös positronienergia on isompi tuolla gallium 68, jolloin kuvat lähtökohtaisesti on huonompilaatuisia kuin fluori 18. Sitten tuo fantomi on täytetty semmoisella geelillä, kiinteä täyttö, niin tietysti on mahdollista, että on jotain epähomogeenisuuksia siinä geelissä, mitä harvoin sitten on taas vesifantomissa, johon sitä fluori 18 on laitettu. Mutta toisaalta myöskin ne epähomogeenisuudet, niin ne säilyy kerrasta toiseen, että tämmöistä niin kuin mittausten välistä variaatiota ei ole. Ja tätä fantomia sitten kuljetettiin ympäri Suomen. Jukka sen kanssa paljon matkaili kesällä 2019 ja suurin osa näistä mittauksista tehtiin kesällä 2019, että jotain häntiä jäi sitten sinne syksyyn ja toistomittauksia, jolloin vuodenvaihteeseen 20 mennessä kaikki data oli sitten kuvattu. 11 PET-yksikössä Jukka fantomin kanssa kävi ja ainoastaan kaksi yksikköä jäi sitten käymättä, minne ei päästy kuvaamaan. Kuvaukset tehtiin yhteensä 14 PET-CT-laitteella. Helsingissä, Turussa ja Kuopiossa kuvattiin 2 laitetta. Jokaisessa paikassa kuvattiin 20 toistokuvausta sen kyseessä olevan yksikön koko kehon FDG-rutiiniprotokollalla. Kuvattiin 2 kaistaa, joten sitten se overlap-kohta laitettiin siihen kuumien pallojen kohdalle. Tai sitten tietysti, jos oli flow-laite, niin sitten tämä vastaava kuva-ala tehtiin sillä flow-kuvauksella. Osalla näistä laitteista tehtiin sitten myös tämmöisellä standardiprotokollalla samoin 20 toistokuvausta, jolloin kuvattiin 1 5 minuutin kaista tai sitten vastaava alue taas flow-kuvauksena. Helsingin laitteet kuvattiin useampaan kertaan ihan sen takia, että saatiin jonkunlainen käsitys siitä, mitkä tämmöiset niin kuin intrascanner-variaatiot sitten on. Eli mitä tulee ihan pelkästään variaatiota siitä, että fantomi otetaan pois laitteesta ja jonain toisena päivänä laitetaan sinne takaisin ja kuvataan uudestaan. Näissä rutiiniprotokollissa, mitä käytettiin, niin pyrittiin säilyttämään näiden erilaisten kameroiden ja erilaisten kuvauskäytäntöjen, jotka siis liittyy potilasaktiivisuuteen ja käytettyyn kuvausaikaan ja potilaan lepoaikaan siinä ennen kuin lähdetään kuvaamaan, niin tämmöisten asioiden tuomat erot sitten kuvan kohinatasoon kussakin paikassa. Ja näitä laitteita tosiaan näistä 14 laitteesta sattui niin, että 7 oli Siemensin laitetta ja sitten se toinen puoli eli 7 oli GE-laitteita. Laiteiät vaihteli aika paljon, eli siellä oli suht vanhaa analogista laitetta, vähän uudempaa analogista laitetta, suht uutta digitaalista laitetta ja sitten siihen aikaan oli vielä niin kuin ihan huippu-uusia pari digitaalista laitetta. Ja tässä nyt en lähde tätä listaa läpikäymään, mutta on kerrottu nämä rutiiniprotokollat, joilla sitten fantomia kuvattiin. Ja tässä on muutama esimerkki leikekuva eri laitteelta otetuista datoista näillä rutiiniprotokollilla. Tämä on nyt siitä keskeltä kuva-alaa, eli siinä näkyy noiden kuumien pallojen halkaisia tai sitten keskihalkaisijan kohdalta toi leike. Ja niin kuin näistäkin kuvista jo näkee, niin eri paikoissa suositaan vähän erinäköistä kuvaa ja laitteessa on myös jonkun verran ihan tämmöistä kuvan laadullista eroa. Ajatellen esimerkiksi kylmää keuhkoinsertin kohtaa, joka joissain laitteissa hädin tuskin erottuu tuolta taustasta ja toisissa sitten taas on hyvinkin terävän näköinen.
Ja sitten tämän rutiiniprotokollan lisäksi kuvattiin tosiaan tämmöinen standardiprotokolla, jos pyrittiin standardoimaan kaikki mahdollisimman hyvin leikepaksuudesta, pikselikoosta, iteraatioiden kertausubsettien määrästä. Ja nämä standardiprotokolla kuvattiin vain, jos laitteella oli mahdollista tehdä PSF-korjaus, koska tässä nyt sitten käytettiin TOFia ja PSF:nä tässä protokollassa. Kuvia kun analysoitiin, niin analyysit tehtiin jokaiselle 20 kuvatulle kuvapakalle erikseen ja sitten se lopputulos oli sitten se keskiarvo näistä 20 analyysistä ja saatiin tietysti sitten myöskin jonkunlainen hajonta-arvio myös. Sitten sen lisäksi nämä 20 kuvapakan kuvat laskettiin tai niistä laskettiin tämmöinen keskiarvokuva ja ajateltiin, että se on tämmöinen niin kuin lähes kohinaton kuva, eli sitä on niin kuin kovasti keskiarvostettu kohinan poistoon varten. Ja joissain näissä analyyseissä niin korjattiin sitten myöskin taustatasoa niin, että se kyseisen paikan ristinkalibrointi sitten aktiivisuusmittarin kanssa, niin se tekijä saatiin joissain näissä vertailuissa poistettua, niissä missä se ei ollut oleellinen. Sitten kvantitatiivisuuden tarkkuutta niin tarkasteltiin tämän recovery-koeffisientin avulla, eli tämän RC:n avulla, joka siis vaan on sen pallon aktiivisuuskonsentraatio mitattuna siitä kuvasta, PET-kuvasta ja verrattuna sitten siihen tiedettyyn pallon aktiivisuuskonsentraatioon, joka nyt tämän Phantomin tapauksessa saatiin sitten tämän Phantomin kalibrointitodistuksesta. Ja se pallon aktiivisuuskonsentraatio sieltä kuvasta, niin sehän voidaan määrittää hyvin eri tavoin. Voidaan määrittää maksimia siitä pallon alueelta, jonkunlaista keskiarvoa, mean-arvoa tai sitten tätä peak-arvoa. Ja näähän on ihan niin kuin vertautuu näihin SUV-arvoihin vastaaviin, eli SUV-maxiin, SUV-meaniin, SUV-peakiin. Eli nämä aktiivisuuskonsentraatiolaskuthan on aina siellä sen SUV-arvon taustalla se peruslaskettu arvo. Eli ne vaihtelut, mitkä mahdollisesti löydetään näissä RC-arvoissa, niin ne heijastuu ihan sitten suoraan tuonne SUV-arvoihin myöskin. Ja testit, mitä näille kuville tehtiin, niin on lueteltu tässä. Mä en ihan kaikki näitä käy läpi, kun aika on varsin rajallinen. Eli nämä tummalla korostetut, niin niistä keskustellaan vähän enemmän nyt tässä yhteydessä. Ja ensimmäisenä näistä on ihan se, että katsottiin vaan ihan, että näin rutiinipotilasprotokollilla kuvattuna, niin minkälaiset erot näissä RC-arvoissa saadaan niille pienille palloille. Eli käytännössä siis pyrittiin jollain tavalla arvioimaan sitä, että minkälaisia pienten kohteiden suvien eroja niin mahdollisesti eri paikoissa kuvatuissa PET-datoissa on. Sitten aika paljon tuossa oli dataa myöskin siihen, että katsottiin vähän, että miten tämän EANM-organisaation SUV-harmonisoinnin nämä niin kuin kriteerit olisi täyttynyt näillä meidän laitteilla ilman, että ollaan tavallaan akkreditoituja toituneita ja tehty niihin ne muutokset, mitä tarvitaan, jotta päästään niihin tiettyihin RC-arvoihin tai siihen tiettyyn RC-haarukkaan. Sitten ihan tämmöisiä kuvanlaatusuhteita tai parametreja oli taustan vaihtelevuus, joka on vastaa tätä NEMAN Percent Background Variability parametria. Ja tämä on myöskin sama suure, jota Stukin määräys vaatii meitä niin kuin tämmöisenä käytön aikaisena tarkkailuna niin tekemään laitteelle vuosittain. Ja sitten oli tämmöinen yleinen kohinamittari, tämä neloskohta, ja sitten vielä katsottiin kuvakorjausten tarkkuutta, joka on tämä NEMAN Accuracy of Corrections, ja käytännössä siis
kertoo siitä, miten hyvin kylmät kohteet erottuu siitä kuvasta, eli siinä verrataan sitä keuhkoinsertin kylmän kohdan aktiivisuuskonsentraatioarvoja siitä kuvasta, niin sitten taustan aktiivisuuskonsentraatioarvoihin. Muutama sana tuloksista. Niistä rutiiniprotokollien RCistä, niin kaikista isoin vaihteluväli, mitä näillä eri laitteilla löytyi yhdelle pallolle, käyttäen aina jotain tiettyä näitä RC-määrittelyä, maksiamiinia tai piikkiä, niin oli 0,68, kun tietysti tämän RCn tai se tavoite, ylipäätään se tavoitehan tuossa RC:ssä on se, että se olisi 1, eli mitattu ja tiedetty aktiivisuuskonsentraatio on yhtä suuret. Mutta siihen nähden niin tosiaan se suurin vaihteluväli oli 0,68, 0,7 ja 1,38 välillä, ja se löytyi tuosta RC-max-arvosta ja 17 millin pallon kohdalta. Tämä intrascanner, tämmöinen vaihtelu oli noin 10%, eli noin 60% oli tämä isoin vaihteluväli. Ja tästä kuvasta, kaikista näistä 3 kuvasta, niin huomataan, että siellä on muutama kohtuullisen poikkeava arvo. Tämä vihreä käyrä oli protokolla 6R, ja sen osalta heräsi muidenkin suureiden osalta epäily, että kalibroinneissa, ristinkalibroinnissa on ehkä, ei ole ihan kaikki mennyt ok, eli siinä oli selkeästi tämmöinen muutenkin aktiivisuuskonsentraatiotasojen yliarviointi kaikissa kuvissa verrattuna sitten siihen, mitä noin niin kuin keskimäärin saatiin. Ja sitten nämä 2 alinta käyrää, niin nämä oli noin protokollat 7R ja 14R, ja ne taas oli semmoisia protokollia, jotka oli vanhemmilta laitteilta, mistä PSF-korjausta eikä TOFFia ollut käytössä ollenkaan. Et jos nämä tavallaan niin kuin nämä poistaa tästä tuloksista ja katsoo näitä jotka on niin kuin suurin piirtein samalla niin kuin viivalla olevia laitteita noin ikänsä ja ominaisuuksiensa puolesta, niin silloin tämä vaihteluväli maksimissaan oli 0,36 eli 36%. Ja se ei myöskään ollut mikään yllätys, että nämä isoimmat vaihtelut menee tuonne RC-maksiin, eli se maksimiarvo, jos sitä etsitään jostain kohteesta, niin se on tietysti se arvo, joka on kaikista herkin kuvakohinalle. Näihin tuloksiin me ei ehditä tän enempää nyt menemään, niihin EARLin vertailutuloksiin. Mä hyppään suoraan tänne taustan vaihtelevaisuuteen. Eli tosiaan tämä on semmoinen asia, joka on tuolla Stukin määräyksessä S5 2019 vaadittu, että ne makuvalaatutestin taustan mielenkiintoalueiden vaihtelevuus ja se saisi maksimissaan olla 10%. Nyt jos katsotaan näitä rutiinikuvia tuolla Phantomilla, niin huomataan, että siellä 4 tapauksessa ylitettiin tämä 10%, ne on kaikki ollut noita kaikista pienimpiä kohteita siinä Phantomissa. Tässä kuvassa niin tässä näkyy, siis on näillä eri väreillä, niin on erikokoiset pallot ja sitten toi AVI tarkoittaa sitä keskiarvostettu kuvaa, eli sitten on erikokoiset pallot myös sitä keskiarvostetusta hyvin vähäkohinaisesta kuvasta. Ja tässä nyt noin yleissilmäykseltä näkee heti, että kun kohinataso laskee tämän parametrin osalta niin kuvassa, niin myöskin kaikissa laitteissa varmasti päästään alle sen 10%. Eli käytännössä, jos pikkusen kuvausaikaa lisää, niin tuo kriteeri saadaan täyttymään aina. Tai siirrytään tuolta pienestä pallosta isompaan palloon, jolloin siinä laskennassa mukaan tuleva keskiarvostus hoitaa sitten sitä kohinaa pois. Eli hyvin tämmöinen kohina riippuvainen ja käyttäjän niin kuin kuvauksen parametrivalinnoista riippuva parametri. Sitten hypätään toi yli ja katsotaan vielä nopeasti toi kuvakorjausten tarkkuus, eli tämä oli siihen kylmiin kohteisiin liittyvä. Ja tämä oli oikeastaan näistä parametreista, mitä tässä työssä tutkittiin, niin niistä ainoa, joka selkeästi heijasteli sitä niin kuin eri laitesukupolvea. Eli uudemmissa laitteissa
nämä kuvakorjaukset siis toimii paremmin ja tarkemmin. Eli ne kaksi kaikista isointa arvoa, eli huonointa arvoa, niin ne osuu täällä niille laitteille, jotka on siis yksinkertaisesti vanhaa laitesukupolvea. Ja ihan vastaavasti sitten ne kaikista uusimmat laitteet, mitä tässä laitekokoonpanossa tai näissä laitteissa oli mukana, niin pärjäsi kaikista parhaiten tässä vertailussa. Sitten ihan pari huomiota näistä vielä. Eli niin kuin tuossa jo oli puhetta, niin jos ajatellaan, nyt yleistetään tämän Fantomi-tutkimuksen tulokset niihin potilastutkimuksiin, joita nämä koitti imitoida. Näinhän ei tietysti koskaan saa tehdä, että Fantomi-tutkimus ei ole yhtä kuin potilastutkimus, mutta jos näin ajateltaisiin, niin voisi vetää semmoisen johtopäätöksen, että riippuen siitä, mihin suomalaiseen PET-yksikköön potilas menee kuvattavaksi, niin hänen tutkimuksessa pienen kohteen SUV-arvo saattaisi vaihdella noin 60%, se mitä se SUV-max-arvo nimenomaan. Tämä ei nyt enää ihan kokonaan sikäli pidä paikkaansa, että Suomessahan on hirveästi laitekanta uusiutunut tässä viimeisen 3 vuoden aikana, eli näistä vanhemmista laitteista suurin osa on itse asiassa poistunut. Mutta sitten toinen asia oli se, että tämmöisiin niin kuin poikkeaviin RC-arvoihin ja sitä kautta näihin SUV-arvoihin vaikuttavat asiat, niin eniten vaikuttavat asiat on tämä niin kuin kalibrointien onnistuminen. Eli siinähän meillä fyysikoilla on iso vastuu, että kaikki kalibroinnit on asiallisesti tehty. Ja niihin ei jää mitään epäselvää. Ja sitten toinen asia on, joka selvästi erottaa että jos on laite tai protokolla, jossa ei käytetä PSF-korjausta ja sitten käytetään PSF-korjausta, niin tämmöisiä ei oikeastaan voisi vertailla keskenään, tämmöisten laitteiden tuloksia. Tuon Earlink harmonisoinnin rajoihin liittyvissä asioissa oli muutama aika mielenkiintoinen asia kanssa, mutta mä huomaan, että mulla alkaa aika loppuun, niin jätetään tuon keskustelun johonkin myöhäisempään ajankohtaan. Sen verran olisi vielä todennut, että tuo RC-peak-arvo, eli SUV-peak sitten SUViksi muutettuna, niin oli se RC-arvoista kaikista vakain, eli vähemmän herkkä erilaisille protokollan vaihteluille kuin tuo SUV-max ja SUV-min arvot. Ja sitten niin kuin tuossa jo totesin, niin tämän Stukin määräyksen tasaisuusvaatimus saadaan kyllä aina täyttymään kohinatasoa pienentämällä jokaisella laitteella. Ja sitten toi huonoin tulos kuvakorjausten tarkkuudessa niin saatiin sitten niillä vanhimman sukupolven laitteilla. Ja semmoinen asia, joka itseäni tästä tutkimuksesta jäi mietityttämään, on se, että oikeastaan kaikki muut nämä kuvanlaatuisuudet, mitä tässä oli mukana, paitsi se kuvakorjausten tarkkuus, niin riippuivat suht voimakkaasti kuvakohinasta. Ja meillähän on kaikki laadunvalvonta. Asiat yleensä Fantomilla tehdään niin, että tehdään hyvälaatuista kuvaa, eli kuvataan yleensä pitkillä kuva-ajoilla. Eli se kuvausaika on pitkä. Ja jotenkin tuli vähän sellainen olo, että jos halutaan oikeasti saada käsitys siitä, että miten laite toimii niissä potilastutkimusprotokollien kanssa, niin pitäisikö jotenkin paremmin ottaa se potilastutkimusprotokollien kohinataso huomioon myös siellä kuvanlaatutestipuolella. Jep. Mä olisin vielä lopuksi halunnut kiittää tätä meidän työryhmää tästä mielenkiintoisesta yhteistyöstä ja kiitos myös kaikille kuulijoille mielenkiinnosta.